Nyt ollaan täällä seikkailupuisto Pakala ja täällä on kovaa vauhtia rakenteella uusi X-Tower seikkailutorni, joka on tämmönen torni, josta voi tehdä liukua ja sinne voi kiivetä ja sieltä voi hypätä vapaapudotusta. Että aikamoinen härveli. Ja sen lisäksi se on koko Euroopan suurin ja saattaa olla, että ehkä jopa maailman suurin vastaava rakennelma. Ja meitsi saa kunnian olla testaa sitä ihan ensimmäisten joukossa ennen kuin se varsinaisesti aukeaa. Ja tuolta se sitten näyttäisi se rakennelma, että ei ole mikään kovin lyhyt torni kyseessä. Meitsi lähtee kokeilemaan, katsotaan milloin käy. No siellä niitä menee jo. En ollut pahusviekon ihan ensimmäinen, joka kokeilee. Kestää. Joo, ei tolpu koskaan. Lähdetään kipeä ylös. Tässä on matka. No, palataan asiaan taas pian. Mahtava! Miltä tuntuu? Aivan mahtava. Se oli eka lasku. Sä kävit hyppäämässä tai laskemassa. Mitkä on fiilikset? Aika mahtava. Oi. Vähän tuulee liikaa tähän suuntaan, ettei oo ihan maksiminopeutta. Se jännittää tosta lähtee. No, joo. Varmasti. Mitä sanot? Lähdetään kokeilemaan. Tässä sidotaan varusteita niskaan ja niin kuin näkyy, niin turvallisuudesta huolehditaan. Suomen pysyvä vaijeriliuku. Euroopan korkein seikkailutorni. Joo, ja voi olla, että on jopa koko maailman. Ehkä jopa koko maailman. Joo. Kaikkea sitä joutuu. Nyt mennään! Ei! Ne ohitti mut! Jätkä painaa paperketti enemmän. Oi että! Komiaa! No niin, nyt ollaan taas täällä tornilla ja lähdetään kokeilemaan seuraavaa asiaa. Eli kerrotko Tuomi, mitä seuraavaksi kokeillaan? Lähdetään testaamaan free fall eli vapaa pudotus. Oh, right. 20 metriä. Elikkä ylös mennään ja alas tullaan. Kyllä. Okei. Vähän jännittää. Homma selvä. Nyt mennään. Katsotaan millainen jätken käy. Yes! Tää on vähän jännittävä tää hyppy tästä ja tää pudotus, mutta eikö hätää tästä. I'm ready to go? Yeah. Okei. Hyvästi! Ai. Näinhän siinä kävi. Ihan mahtavaa. Noniin, mitäs me seuraavaksi kokeillaan? Mulla semmonen homma, että tää hyppytuntuma. Tuolla kun tuntematon on. Se on siellä. Tästä kun pidetään kiinni. Hyppä voi. Se sitten voi. Woo!